vai 1609 metriä. Auton taksinumerolla 1 Come On Hill, 2 Classic Frido, 3 Potenza OM, 4 Pablo Di Jesolo, 5 Diamond Duo, 6 Arctic Luxury, 7 Quaton Adventure, 8 Vox Valley Velvet, 9 Jan Magnus Kempi, 11 Viking Castellet, starttiin 100 metriä. Lähtö hyväksytään ja lähdössä jää 40 metriä 11 Viking Castelletsen, kakkossuosikki jää muista paljon. Laukalla 8 Fox Valley Velvet, laukkaa 2 Classic Frido. Kärkipaikalle ampuu 5 Diamond Duo, nyt sen takaa laukkaa suosikki 1 Come On Hill. Näin paljon laukkoja ja tapahtumia alkumatkasta. Ollaan kartumassa etusuoralle 9 Jan Magnus Kempi seuraa johtavaa. 4 Pablo Di Jesolo tulee toista rataa ensimmäisenä ja kärjessä jatkaa 5 Diamond Duo. Etusuoraan tullaan ja avauspuolikkaaksi kellotetaan 090. Finlandia vauhteja mennään ja lähdetään viimeiselle kierrokselle. 7 Quaton Adventure ravaa toisessa parissa ulkona. 3 Potenza OM kolmanteen sisälle. Sitten 10 metriä rakoa 26 Arctic Luxury. 1 Come On Hill, joka on löytänyt raviaskeleensa. Mennään tallikaaretta. Pääjoukon on tavoittanut kovassa avauksesta huolimatta 11 Viking Castelletze. Kaadutaan viimeistä kertaa takasuoralle. 5 Diamond Duo johtaa, 9 Jan Magnus Kempi seuraa johtavaa. 4 Pablo Di Jesolo on toisella ensimmäisenä. 7 Quaton Adventure toisessa ulkona. 1 Come On Hill kolmas ulkona. Ja 4 ulkona 11 Viking Castelletze. 1000 metriä 12.0. Kovaa on menty edelleen ja ollaan valmiita lähtemään viimeiselle 500 metrille. 9 Jan Magnus Kempi johtavan takana. 3 Potenza OM kolmas sisällä, 4 sisällä 6 Arctic Luxury. Numero 1 Come On Hill, Veijo Heiskanen, hylätty pitkä laukka. 300 metriä matkaa maaliin, 4 Pablo Di Jesolo antaa prässiä numerolle 5 Diamond Duo ja toisessa ulkona vaan niin 7 Quaton Adventure kaadutaan loppusuoralle ja 7 Quaton Adventure heittää jo hyökkäykseen ja 4 Pablo Di Jesolo kärkeen. 7 Quaton Adventure tulee rinnalle, haastaa, sisällä on 5 Diamond Duo, se on kolmantena 4 Pablo Di Jesolo, 7 Quaton Adventure tulee, mutta ykköseksi pitää 4 Pablo Di Jesolo.